Terve! Me pelataan täällä mun pikkuveljen kanssa Donkey Kong Country 1:stä Super Nintendolla. Ja mä haluan nyt näyttää teille yhden eeppisen glitchin, mikä me ollaan tässä kokeiltu. Elikkä tässä meillä on sarvikuono. Me kiivetään tänne ylös. Ja sitten me hypätään tänne alas. Täällä tulee tämmönen tynneri. Ja nyt toivotaan, että tää onnistuu. Tää ei ihan aina onnistu. Okei, sitten ready. Tuutte näkemään jotain hämmentävää. Ei tällä kertaa muuta.